Mä olen Vesa Lineri, toimin työvalmentajana Mehiläisen työterveyshuollossa, pääasiassa Turussa, mutta tällä hetkellä myös Uudellamaalla. Sen lisäksi mä toimin työvalmentajana myös ammatillisen kuntoutuksen palvelussa, jossa me tehdään vakuutusyhtiöiden ja työeläkeyhtiöiden toimeksiantoja. Eli työvalmentaja toimii osana työterveyshuollon moniammatillista tiimiä, auttaen asiakkaita, joilla on ongelmia työkyvyssä tai on nähtävissä työkyvyttömyyden uhka nykyisessä ammatissaan tai työssään. Käytännössä työvalmentajan työ sisältää ammatillisten vaihtoehtojen tai koulutusmahdollisuuksien kartoittamista. Se voi sisältää esimerkiksi työnhakuvalmiuksien tukemista, tai se voi sisältää ammatillisen kuntoutuksen edellytysten arviointia, tai joissakin tapauksissa sosiaaliturvaan liittyvää neuvontaa tai yleisesti toimeentuloon liittyvää neuvontaa. Esimerkiksi ohjeistusta, miten erilaisia etuuksia haetaan tai mitä etuuksia on oikeus saada. Ja tyypillisesti prosessi saa alkunsa siitä, kun työterveyshoitaja tai työterveyslääkäri näkee asiakkaalla uhan työkyvyttömyydestä omassa ammatissaan ja tekee lähetteen työvalmentajalle. Ja silloin lähdetään sen lääkärin tai työterveyshoitajan kysymyksen asettelun pohjalta pohtimaan niitä ratkaisuja siihen käsillä olevaan tilanteeseen. Mun työssä on parasta asiakkaiden kohtaaminen. Ja tämä työ on hyvin ratkaisukeskeistä. Pyritään löytämään ratkaisu johonkin konkreettiseen ongelmaan, niin se luo selkeyttä siihen omaan rooliin osana työterveyshuoltoa. Tässä työssä on oppinut kyseenalaistamaan tämmöisiä perinteisiä stereotypioita ja esimerkiksi putkiasentaja saattaa hyvinkin olla kiinnostunut sisustussuunnittelijan työstä. Ja se on melkein palkitsevinta, kun huomaa, että tai näkee, että asiakas löytää jonkun uuden polun työelämään.